Moro kaikille. Mitä teille kuuluu? En ole vähän aikaa puhunut kameralle, tälleen ollenkaan. Ja mulla on nyt tosiaan GoPro käytössä, jota mä aion käyttää jatkossa kaikkeen vlogailuun ja kaikkeen muuhun vastaavaan, jos mä nyt vlogailen kummemmin. Ja jos mä pidän tätä ihan kädessähän normaalisti, niin tää on niin outoa. Mutta mennään aiheeseen, elikkä mun pelihuone kautta gaming setuppi, mikä se on. Mä en oo tehnyt video pitkään aikaa ja tää on muuttunut ehkä vähän jonkun verran. Mutta as you can see, tässä on mun pelihuone. Ei nyt huoneen koko ajan muuttunut mihinkään, mutta täällä on huonekalut ja muut vastaavat muuttunut jonkun verran. Seinille mulla on laitettuna akustiikkapaneeleita. Mä en muista yhtään sitä, että minkä merkkinen noin oli. Mä maksoin niistä joku 350 € suunnilleen 10 kappaletta, mikä oli mun mielestä hyvä diili. Ne oli poistossa, ne oli vähän kalliimpia normaalisti. Mutta ne vaikuttaa paljon tähän huoneen kaikuun ja kaikkeen muuhun vastaavaan. Sen saa suljettua mahdollisimman pieneksi, jos mä kuuntelen musiikkia tai laulaa luja kautta tai huudan vaikka. Päästään mun sohvaan, joka on vierassohva. Tuossa on nukkunut monet kuuluisuudet, kuten Ed Speaks. Sitten päästään mun Snap-kokoelmaan, joka löytyy tosta. No se on Ikeasta hommattu pöytä. Käppejä vähän keräillyt sieltä sun täältä ja ostelee tilailu. Kuten näkyy, niin mä käytän aika paljon käppejä. Täältä löytyy. Mulla löytyy mun oikeastaan pelipöydät, setuppi, muut vastaavat. Lattialla on pari ylimääräistä näyttöä. Tossa by the way myynnissä yksi ovien näyttö vielä. Annostaakseni myyn vielä. Valonheitintä, joka maksaa abouttiin 200 € koko setteineen ja viialkoineen ja muineen päivinä, jos mä väärin muistan. Suosittelen kaikille. Monet kyselee sitä, että minkä takia mun huoneessa on päivävalo, mutta toi on se syy siihen. Eli meillä on Ultimatin RS85 pelipenkkinä. Ihan pirun hyvä tuoli. Suosittelen kaikki testaamaan viimeistään nyt Winter Assemblyllä, mihin mä itekin on tulossa. Jos siellä pystyy testaamaan tuolia. Uskoisin ainakin, että pystyy. No tuomassa siinä aika monta niitä vissiin. Ja sitten pelipöytä Ikeasta, sähkösäädettävä tietenkin. Mulla on ollut se ongelma yleensä, että kun mä oon hommannut noita pöytiä ja muita vastaavia, niin mulla on ollut vaikeuksia löytää sitä korkeutta, koska pelipenkki ei välttämättä laskeudu tarpeeksi tai nouse liikaa, mutta tää on kätevä. Maksaa Ikeasta joku varmaan 400 € suunnilleen, jos en väärin muista. Mutta on ollut kätevä. Mulla on käynyt mielessä kyllä, että mä hommaan toisenkin pelipöydän, nyt kun alkaa tulee vihdoin niitä pelipöytiä, jotka on hiirimatolla täysin laitettu, niin mulla on tarkoitus semmonenkin mahdollisesti hoitaa tänne näin huoneeseen, jos semmonen vaan mahtuu. Semmonen periaatteessa lanipöytä itsessään. On varmasti käteviä. Varusteina, mitä mulla on, aloitetaan monitoreista, mulla on 2K-resoluutiolla oleva tuo Samsungin näyttö. 32-tuumainen. Mä tykkään 32-tuumainen siitä takia, että siihen mahtuu piruna niinku tavaraa. Mulla oli tommonen perus 24-tuumainenkin siellä yhdessä vaiheessa, mutta siihen ei mahtunut niin paljon, vaikka mulla on 3 näyttöä. Mulla on niin paljon tavaraa näytöillä aina, että mun on helpompi työskennellä. Se, että mulla on useilla näytöillä eri tavaraa. Pääpelinäyttönä Benkun 240 Hz. Mä en ole vieläkään oikein nähnyt missään speksissä, onko se aito 240 Hz. Mä huomasin pienen, mulla oli se aikaisempi mun pelinäyttö oli perus 144 Hz. Ja mä huomasin eron ihan snadisti. En massiivisesti, mutta mä huomasin snadisti. Isommat hyödyt, mitä mä oon huomannut, että täällä kun tulee tää ohjaaja mukana, mä tiedän, että täällä tulee vissiin halvemmissakin versioissa. Mutta toi ohjaaja, niin kun noin kaikki näyttön asetussäädöt ja kaikki muut vastaavat on paljon helpompi tossa. Mulla väsyy käsi, kun mä pidän tätä kameraa, vaikka ei paina paljon mitään. Ja sit mulla on perus Full HD näyttö tuolla penkku, jossa yleensä on OBS tai joku Streamlabs alertit tai kyllä muut vastaavat näytöllä näkyvissä. Äänikorttina pöydällä näkyy tommonen erittäin tyylikäs Akai Professional. Siinä on aika pari mikkipaikkaa tai noita inputteja ylimääräistä, mutta tuo ainakin toimii. Mä tykkään tosta sen takia, että se on ulkoisella virtalähteellä. Ja mulla oli se ongelma yhdessä vaiheessa,
Multa ehkä on joku emolevy-ongelma tai muu vastaava koneessa, että mulla virrat katkes jostain kumman syystä USBista, niin myös sitten pätkäsäänet ja kaikki muut vastaavat. Mun piti hommaa tommonen noin. Ja toi on ulkoisella virtalähteellä, joka tarkoittaa sitä, että jos se pätkäsee emolevystä se liitäntä, niin se ei haittaa, koska toi ei menetä virtojaan sitten. Mikrofonina Audio-Technica AT 2020. Mun mielestä yksi parhaista mikeistä, mitä tuohon hintaan saa ehdottomasti, ja on varmasti katsojat ollut tyytyväisiä, että osaa hyvää settiä. Kondensaattorimikrofoni, se löytyy myös USB-versiona, mä en ole varma, se äänenlaatu ei pitäisi hirveänä muuttua siitä, mutta suosittelen testaa, jos haluaa jonkun vähän paremman mikrofonin ulkoisen. Sitten on tää mun vanha ratsu, Rode PSA 1 teline, mikä on toiminut. Mun ensimmäinen ja ainut teline, minkä mä oon ostanut, mä maksoin siitä saman tien 80 ja se on palvelu. Siinä ei ollut mitään ongelmia ja se on palvelu. Jos haluaa laittaa semmoisen, joka palvelee pitkään, niin tuossa on. Mutta niitä löytyy varmasti halvempiakin, mutta toi on ollut semmonen, minkä mä oon käytössä todennut, että kestää ja siihen menee kaikki mikit adaptereilla ja muilla vastaavilla, jos on tarvis. Sitten jos on perus tommonen mahdollisimman paskalla, niin on syljetty ja huuettu ja räitty pop-filtteri lisänä. Varusteina. Mä hirveänä varmaan noita tietokoneen speksejä. Ala teille luettelee. Ne kaikki löytyy meitsin Twitch-kanavalta. Kannattaa sieltä käydä tsekkaa ne. Mä laitan linkit tuohon alhaalle bioon. Mutta kuten näkyy, niin mäkin on vähän jonneilu ja laitoin ton fraktaali-ikkunallisen versio, että pääsee toikoon. Mä tein sillä, että mä ostin ton LED-version tosta näytöohjaimesta. Mut sit mä oon ollut niin laiska, että mä en oo jaksanut siihen näytöohjaimeen lataa niitä drivereita, että mä saan ne LEDit paukkumaan, joten se on vähän money well spent. Muu varustus. Mulla on headsetti. Beyerdynamicsin DT770 Pro. 80-ohmiset. Ei periaatteessa tarvii ulkoista äänikorttia, mutta nää on ihan helvetin. Beyerdynamicin niin headsetit, ne antaa hintalaatusuhetta. Ja mä jotenkin näistä on tykästynyt ja rakastunut näihin. Suosittelen ehdottomasti. Näitä löytyy monenlaisia. 990 tässä on ne, jotka vaatii ulkoisen äänikortin, mutta ei ole suljetut. Eli riippuen vähän, että jos esimerkiksi laneilla ja muulla vastaavalla, niin homma on ehdottomasti suljetut kuulokkeet. Näihin saa hommattua modmikin, jonka mäkin jossain vaiheessa hommaan varmasti. Mut mulla on nyt myös testissä. Mä aion laittaa testiin noin Sennheiserin kuulokkeet, kun mä saan vaan ladattua ajurit ja muut vastaavat ja saan ne toimimaan. Mä kokeilin niitä kerran striimissä nopeasti, mä en kerennyt asettaa mitään kondikseen. Sitten mennään meidän näppis- ja hiirisettiin. Rocket oli semmonen kiva ja lähetti minulle testaukseen Rocket suoran näppiksen ja sitten Kone EMP hiiren. Mulla ei mitään valitettavaa. Siis tossa hiiressä oli se juttu, että niillä firmi ei ollut updated silloin kun mä sain ton. Mä sain ton vähän aikaisemmin ennen kuin se julkaistiin. Mulla oli se testissä kuukauden suunnilleen ja mä tykästyin siihen. Mutta se firmi ei ollut updated, niin siinä tuli sensoriongelmia. Mut nyt se on korjattu ja kaikki toimii, kaikki on jees. Ja mä käytän sitä tällä hetkellä päähiirenä. Mutta mulla on tietenkin tuolla mun Sovie-hiiri EC1, joka on ehdottomasti niin kuin paras hiiri mun käteen. Ja tälläkään nyt voi olla useita hiiriä, joista tykkää. Noin on kaksi vähän erilaista hiirtä, niissä on eri ominaisuuksia ja muodoltaan kuitenkin toi Kone EMP esim. H1C1E, kun mä pelaan sitä, niin mä tykkään siitä enemmän, koska se on raskaampi. EC1 taas sitten CS:n peluuseen, koska se on kevyempi. Älkää kysykö, nää on mun omia mieltymyksiä, mutta mä tykkään näistä kahdesta todella paljon. Rocket Heron maton mä vaihoin nytten käyttöön. Se on vähän pieni, mutta se vaati totuttelua. Mä tykkään tästä pinnasta. Tää pinta tässä Rocket Herossa on niinku muovin ja kankaan sekoitus tai jotain muuta vastaavaa. Tää on vähän liukkaa. Tää ei oo niin liukas kuin muovi on, mutta se ei oo myöskään niin semmonen mattomainen, siis mitä mä sanon kangasmainen kuin toi esimerkiksi Tirseussin Quick Plussa, mikä mulla on ollut käytössä. Mutta mä oon nyt totuttellut tohon, että mulla on nyt täysin niinku Rocket kama. Ja tää ei ollut siis maksettu mainos todellakaan. Mä yllätyin itsekin, koska mä en ite oo Rockettia käyttänyt niinku aikaisemmin koskaan. Ja mulla on ollut itellä siihen vähän semmoista ennakkoluuloa, että se oli vähän ehkä brändätty sen takia vaan Suomessa, että koska Suomella oli tiimi aikoinaan siinä ja muuta vastaan. Mutta siis mä oon rakastunut noin. Mä tykkään niistä ja mä en niitä näe mitenkään, että minkä takia mä niitä vaihtaisin mihinkään.
nice. Mutta siinä on ne kamat. Mitä muut puuttuu on Sovie, tuo on Lifesaver, eli hiirenlankapiditi. Suosittelen hommaa. Se minkä takia mä tykkään tästä enemmän kuin niistä halvemmista on se, että täällä on ihan oikeasti hyvät tassut. Että kun tää ei liiku niin helposti tuo laite, kun esim. Mulla oli aikaisempi joku verkkokauppa ihan paska level up, semmonen versio, joka oli vaan muovi, niin siis jos se hiiri oikeesti meni suoralle langalle, niin se koko level upin telinekin lähti siinä saman tietysti lentoon, ettei siinä ollut mitään järkeä. Webkamerana mulla toimii Logitechin se Pro Stream webkameri, ja siis se on periaatteessa sama kuin se aikaisempi, mikä mulla oli se perus Full HD 30 fps, mutta toi on 60 fps, eli toi on kaksinkertaisesti niin liiketarkempi, että se on fiksumman näköinen itsessään. Tuo laite. Mitä muuta? Onko mulla täällä enää mitään muuta? Musta tuntuu, että tässä oli meitsin huone. Tuolla on toi mun toinen peliläppäri. MacBook Pro. No ei läppäri. Älkää pelatko Macillä, siinä ei ole mitään järkeä. Ei siinä tainnut olla. Ei, oliks ne siinä? Niin taisi olla siinä. Mä en kaiuttimia enää käytä ollenkaan. No Logitechin kuitenkin tommoset 2.1. Mä en niitä käytä enää ollenkaan. Mä käytän kuulokkeita. Musta tuntuu, että mä saan niistä enemmän irti. Mutta... Ei. I think that was it. Se oli siinä. Siinä oli mun kamat. Kaikki on kysellyt niitä pitkän aikaa, että teet niistä video mun kamoista. Toi teline. Tomma hommasi Ikeasta. Kaikki varmaan. Mä en tiedä ton nimeä, mutta jos te kysytte teidän äidiltä tai naiselta, niin se varmaan tietää ton hyllyn nimen. Noita löytyy joka paikasta. Toi on kätevä. Ei meitsin mitään muuta. Mitä mä sanoisin? Mä oon tulossa Winterrassylle. Tulkaa tekis sinne ehdottomasti. Mulla on loppu vähän kesken tossa akku, joten mun piti ladata uudestaan akkuu, mutta eipä siinä mitään ihmeellistä. Mä olin tosiaan sanomassa, että hei, mä oon tulossa Assembly Wintereille. Jos sä oot tulossa sinne, tuu ehdottomasti morjastaan meitsiä. Siellä on luultavasti luvassa jotain sellaisia giveawayta. Ja mulla on Twitterissä tällä hetkellä menossa pari hiirigiveawayta myös, joka loppuun, että tän kuun loppuun käykää ihmeessä kattoo. Ei mitään. Katellaan livenä jälleen kerran seuraava kerran. Morjens.